Tuotekehityspäällikkö Peter Krusberg Keskomarinilta. Seisomme tässä uuden pienen Yamariinin vieressä. Tässä on uusia asioita ja paljon muutakin mielenkiintoista. Voisitko vähän kertoa lisää? Joo, ollaan tässä uuden Yamariinin 42 S:n edessä ja tässä on monenlaista pientä uutta ratkaisua, mutta mainittakoon niistä sitten tämä siirrettävä pulpetti, joka antaa ihan uusia mahdollisuuksia tämmöiselle pienelle veneelle. Vene sopii 1, 2, 3 ja 4 hengelle ja tämän pulpetin avulla saadaan sitten se kuormitus fiksusti tähän, että vene pysyy mukavasti plaanissa ja kulkee suorassa. Veneen valmistusmaa on Kiina. Ja se liittyy taas siihen, että tässä oli syytä saada nämä veneen työvoimakustannukset oikealle tasolle ja siksi sitten päädyttiin, kun tutkittiin näitä eri mahdollisuuksia, niin todettiin, että sieltä kannattaa ottaa. Ja veneessä on hyvin paljon semmoisia ratkaisuja, jotka ei oikein sovi meidän normaaliin venetuotantoon. Yamariinithan tehdään ruiskulaminaatista ja tämä vene ei olisi sopinut siihen. Siitä olisi tullut liian painava ja siksi oli tämä käsin tehty laminaatti ainoa ratkaisu ja sitä taas ei voi Suomessa tehdä järkevään hintaan tämmöisessä kaksikuoriveneessä. No onko se niin, että suomalaiset pikkuveneet tullaan tästä lähtien tekemään ulkomailla, että kotimaassa ei kannata tämän koko luokan veneitä oikeastaan tehdä, vai tuleeko niistä liian kalliita? Ei se kyllä näin ole. Kyllä jatkossakin kannattaa Suomessa tehdä ja teettää pikkuveneitä. Tämä eroaa kuitenkin aika paljon muista pikkuveneistä. Tämä on täysin kaksikuori rakennetta ja varsinkin tämän takia niin tässä on sitten enemmän työtä kuin muissa pikkuveneissä ja tätä venettä ei meidän mielestämme kannattanut valmistaa Suomessa, mutta muuten kannattaa kyllä jatkossakin. Suomessa tehdään hyviä veneitä, hyviä pikkuveneitä.